Meillä on seurakunnassa tänä syksynä menossa semmoinen opetussarja seurakunnasta. Ja sarjan aloituksessa joku viikko sitten tuo meidän pastori Iisak muistutti siitä, kuinka seurakunta on tavallaan Jumalan pelastussuunnitelman huipennus. Luomisen jälkeen lankeemuksessa tuli kaiken näköistä ongelmaa maailmaan ja sen lankeemuksen seurausten eheyttämiseksi Jumalalla oli lunastussuunnitelma, jota hän sitten alkoi toteuttaa siellä Vanhan testamentin puolella jo, mutta kuitenkin Vanhassa testamentissa ne oli esikuvia, oli lupauksia, oli vaillinaiseksi jääneitä odotuksia. Nämä kaikki sai sitten täyttymyksensä Kristuksessa Jeesuksessa, hänen ihmiseksi tulemisessaan, kuolemassaan ja ylösnousemuksessaan. Ja sitten sen jälkeen Uuden testamentin kristillinen seurakunta, sen tehtävänä on jatkaa Kristuksen ruumiina kaikkea sitä, mitä Jeesus alkoi tehdä ja opettaa. Ja siinä mielessä seurakunta on pelastussuunnitelman huipennus. Jumalan päämääränähän on tuoda siunaus synninkirouksen sijaan, minne ikinä se synninkirous onkaan ehtinyt. Ja tästä voidaan myös puhua niin kuin Jumalan valtakunnan tulemisena, mitä tuossa Matin johdolla rukoiltiinkin äsken. Tulkoon sinun valtakuntasi. Ja se Jumalan valtakunnan tuleminen, sehän tarkoittaa sitä, että hän, taivaan ja maan luoja, saisi taas hallita, saisi vallita kaikkea sitä olemassa olevaa, jotta se hänen kaiken kattava rauhansa, shalom, josta Iisak taisi puhua pari viikkoa sitten, että se saisi vallita ja hallita kaikkialla. Siis kaikkinainen sopusointu, täydellinen eheys ja kokonaisuus, kokonaisvaltainen terveys. Ja myös sen lisääntymisen tulisi olla nähtävillä seurakunnassa, seurakunnan elämässä ja seurakunnan olemuksessa ihan konkreettisten tekojen kautta myös. Esimerkiksi uhrautuvana rakkautena tai omastaan muille pyyteettömästi jakamisena. Siinä hyvin tiivistetysti se, mitä tähän mennessä sarjassa on puhuttu. Kun me loppukesästä keskusteltiin Iisakin kanssa tästä, että mitä kaikkea tässä olisi, todettiin, että Uuden testamentin seurakunnat voisi olla semmoisena tapaustutkimuksena ihan hyviä myös tähän näin. Ja siinä sanoisinko aihelotossa mulle sitten jäi käsiin Korintin seurakunta, joka on tämän päivän tapaustutkimuksen aiheena. Ja täytyy sanoa, että se on osoittautunut vielä mun etukäteen uskomaani paljon haastavammaksi aiheeksi. Yhtenä vaikeutena on se, että jo ensimmäisessä korintolaiskirjassa, jonka teksti on muuten tuolla alareunassa, jos jollakin on jäänyt kotona lukematta, niin sieltä voi äkkiä pikakelata sen. Niin jos siinä on useampi meille hyvin tuttu pätkä, mitä luetaan, josta opetetaan, jota luetaan seurakunnissa toistuvasti ja usein. Ja useimmiten, minun kuulemani mukaan ainakin, mitä mä oon kuullut, useimmiten aivan irrallaan sitä asiayhteydestä. Ja sen takia se kuva, mikä mulla ainakin on Korintin seurakunnasta, liittyykin niihin tilanteisiin, jossa minä olen kuullut sitä tekstiä luettavan, eikä niinkään siihen, mikä se kelle se teksti on silloin osoitettu ja kirjoitettu silloin ensimmäisellä kristillisellä vuosisadalla. Ja toinen keskeinen vaikeus on se, että pelkästään näissä 2 kirjeessä, jotka meillä Raamatussa on, niissä on 29 lukua. Ja yrittää se nyt paketoida sitten yhteen puheeseen jotenkin mielekkäästi, niin se tuntuu aika haastavalta. No, mä yritän kuitenkin tässä nyt hahmotella teidän kanssa ja teille tästä tapaustutkimuksesta piirtynyttä kuvaa, tiedostaen sen, että mun oma ymmärrykseni on hyvin vajavaista vielä. Ja siksi mä pyydän ja toivon,
että jos olet jostakin asiasta eri mieltä, että ei se nyt noin kyllä varmasti, minun mielestäni meni, tuu juttu sille jälkikäteen, niin yritetään selvittää yhdessä. Rukoillaan Pyhältä Hengeltä viisautta, että avaisi meille, että mitä Jumala oikeasti sen kautta haluaa sanoa. Että jos päästäisiin vähän syvempään ymmärrykseen, tai minäkin pääsisin taas. Mutta rukoillaan vielä ennen kuin käydään tutkimuksen kimppuun. Jeesus, kiitos siitä, että sä oot seurakunnan pää. Sä oot seurakunnan lunastaja, sä oot meidän pelastaja ja vapahtaja, meidän syntien anteeksantaja. Avaa sä meidän silmät, avaa sä meidän korvat, avaa sä meidän sydän, vastaanottamaan se, mitä sä haluat itse kullekin sanoa ja mitä sä haluat meille seurakuntana sanoa. Ja pyydän sitä armoa, että mä en olisi sen esteenä ja tiellä, mitä sä haluat puhua tänä aamuna. Aamen. Lähdetään tutusta liikenteeseen. Yksi tutuimpia pätkiä varmaan niille, ketkä seurakunnan parissa on olleet ja liikkuneet, on se pätkä, joka löytyy sitä 12. luvusta alkaen, jossa Paavali alkaa kirjoittaa muun muassa armolahjoista ja voimavaikutuksista. Tämmöiseksi alkuhommaksi pyytäisin jokaista pikaisesti mielessään miettiä, että mitä vastaisit kysymykseen. Onko armolahjojen toiminta ja runsas esiintyminen merkki terveestä seurakunnasta? On kaikki aika ilmeistä, että Korintin seurakunnassa oli ihan selkeä piirre, että siellä oli tätä paljon. Paavalikin kirjoitti siinä 1. luvun 7. jakeessa, että ettei teiltä puutu mitään mistään armolahjasta. Mä itse uskon Uuden testamentin pohjalta, että tämä on tarjolla oleva todellisuus meille ihan jokaiselle. Efesolaiskirjan 1. luvun 3. jakeessa sanotaan, että meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä on siunannut meitä taivaallisissa kaikella hengellisellä siunauksella Kristuksessa. Ja Paavali kirjoittaa kolossalaiskirjan 2. luvussa Kristuksesta, että hänessä asuu jumaluuden koko täyteys ruumiillisesti. Ja teillä, siis uskovilla, Jeesukseen uskovilla, Jumalan omilla, on tämä täyteys hänessä. Siis meillä Jeesuksen seuraajien yhteisönä on kaikki Kristuksessa. Ihan kaikki. Kysymys on siitä, miten me eletään se todeksi ja annetaanko me Jeesuksen hallita, mutta ei mennä siihen nyt tässä vaiheessa ainakaan vielä. Mutta tosiaan Korintissa se armolahjojen toiminta ja runsas esiintyminen oli käytännössäkin hyvin näkyvää. Ja ehkä meille monillekin saattaa olla se tutuin ja hallitsevin piirre siltä Korintin seurakunnasta. Mutta Paavalin kirja osoittaa tämän rinnalla. Jos luitte sen, niin varmaan huomasitte siellä olleen samanaikaisesti myös monia näkyviä ja aika hätkähdyttäviäkin piirteitä. Muita näitä silmiinpistäviä piirteitä oli esimerkiksi seurakunnan hajaannus, jakaantuminen semmoisiin eri kuppikuntiin sen mukaan, kuka kenenkin suosikkipuhuja oli. Toisekseen seurakunnan miesten ilotaloissa käynti ja prostituutioiden palveluiden käyttäminen. Tai myös sellaiset epämääräiset parisuhteet. Jopa siinä määrin, että Paavali sanoi, että ei edes muualla yhteiskunnassa esiinny sellaista. Mietin vaan, että nykymaailmassa se vaatisi aika paljon. En tiedä, vaatiko siihenkin aikaa. Sanotaan myös, että seurakuntalaiset, kun niille tuli erimielisyyttä keskenään, ne haastoi toisensa käräjille. Meni sinne ratkomaan erimielisyyksiä. Totta taisi olla myös, että seurakunnalaiset osallistuivat erilaisiin kultteihin, millä ei ole mitään tekemistäkään Jeesuksen seuraamisen tai kristinuskon kanssa. Ja ainakin se sanotaan selvästi, ehtoollisin vietto oli sellaista, että siellä osa joi itsensä känniin, osa näki nälkää. Ja oli monenlaista epäjärjestystä ja kaoottisuutta seurakunnan kokoontumisissa ja Jumalan palveluksissa. Ja käy vielä sekin ilmi, että vähintäänkin osa seurakuntalaisista oli avoimesti ja julkisesti sitä mieltä, että
ylösnousemusta ei ole olemassakaan. Tällainen mun mielestä vähintäänkin sekasotkuinen kuva tästä Korintin seurakunnasta piirtyy jo ensimmäisen korinttilaiskirjeen perusteella, eikä tässä ole edes vielä koko kuva. Tätä katsellessa mulle itselle tuli kyllä mieleen semmoinen kysymys, että olisinko mä halukas olen yhteistyössä tällaisen seurakunnan kanssa? Tai oltaisiko me seurakuntana halukkaita tekemään mitään tämmöisen seurakunnan kanssa yhteistyötä? Ainakin Paavali hyökkää tai vähintään osoittaa tosi vahvaa kritiikkiä kaikkia noita tuolla näkyviä juttuja kohtaan. Ja sanoo, että tarvitaan muutos, pitää tehdä parannus. Ja mulle itselle oli erittäin vavahduttavaa huomata se, että tietäen tästä kaikesta, että miten Paavali aloittaa sen kirjeensä. Kelle hän osoittaa sen kirjeensä? Ensimmäisen luvun toisessa jakeessa hän sanoi, että Korintissa olevalle Jumalan seurakunnalle, Kristuksessa Jeesuksessa pyhitetyille, kutsutuille pyhille. Tai kuten 92 sanoi, tervehtivät Korintissa olevaa Jumalan seurakuntaa, Kristuksen Jeesuksen pyhittämiä, Jumalan kutsumia pyhiä. Siis se kuva, mikä nähtiin Paavalissa, että Jumalan seurakunta. Hän osoittaa myös se meidän Raamatussa toisen korinttilaiskirjeen nimellä kulkevan kirjeen samaten Jumalan seurakunnalle. Eikä mitään muuta niistä kirjeistä, joita meillä Raamatusta löytyy. Hän ei osoita Jumalan seurakunnalle. Ne, ketkä oli viime sunnuntaina Vihtavuoressa, niin Iisakhan siellä puheessaan näin olen kuullut, että korosti sitä, että kyseessä on nimenomaan, kun seurakunnasta puhutaan, kyseessä on nimenomaan ensisijaisesti ja viime kädessä Jumalan seurakunta. Ei mikään ihmisten luomus, ei mikään heidän tai meidän aikaansaannos, ei meille kuuluva tai meidän hallitsema asia. Ja miksi sitten Korintin seurakunnan kaltainen sekasotku oli Jumalan seurakunta? Miten siitä on tullut Jumalan seurakunta? Paavalihan sanoo sen tuossa, että myös, että sen takia, koska seurakuntalaiset on Kristuksessa Jeesuksessa pyhitettyjä. Siis erotettuja. Jumala on kutsunut heidät omakseen, ja aivan samoin kuin meidätkin, pyhiksi, erottanut itselleen omaksi kansakseen. Jumala on Jeesuksen kautta lunastanut meidät synnin vallasta itselleen, siirtänyt pimeydestä rakkaan poikansa valtakuntaan. Ja minkä valtavan pohjan tämä luo kaikelle. Samalla tämä kirjan aloitus paljastaa jälleen kerran, niin kuin Iisak on meille moneen kertaan eri kirjeiden alkuja lukiessa. Ensimmäisessä jakeessa siinä se koko homma oikeastaan jo monta kertaa paljastuu. Niin tässäkin se paljastaa, mikä ainakin mun ymmärtääkseni Paavalin mielestä on ongelmien pohjalähteenä. Se, että korinttilaiset on unohtaneet sen, mikä tai paremminkin kuka on keskipiste. Kenestä seurakunnassa on oikeasti kysymys? Ja miten sen tulisi näkyä siinä, miten me elämme. Silloin ensimmäisellä kertaa sarjan avauksessa Iisak määritteli seurakunnan yhteisöksi, jonka Jumala on Jeesuksen kautta lunastanut synnin vallasta itselleen ja joka kokoontuu Jeesuksen ympärille. Keskiössä on siis Jeesus. Ja kuten Paavali korinttilaisille opettaa, ennen muuta hänen ylösnousemuksensa. Siellä 15. luvussa hän sitä paljon kirjoittaa ja raapasen siitä nyt vaan vähän pintaa. En muista, Iisak, koska oli, kun pidit pidempään opetusta sitä 1.15, mutta se varmaan löytyy jostakin arkistoista ja suosittelen, käykää kuuntelemassa se tai katsomassa, en muista kummassa muodossa löytyy vielä syvällisen, mutta nyt raapastaa vähän pintaa. Paavali kirjoittaa sille, että veljet,
Minä palautan mieleenne sen evankeliumin, jonka olen teille julistanut ja jonka olette ottaneet vastaan ja jossa myös pysytte. Sen kautta te myös pelastutte, jos pidätte kiinni siitä sellaisena kuin minä sen teille julistin. Muuten olette aivan turhaan uskoneet. Ennen kaikkea annoin teille tiedoksi sen, minkä myös itse olin saanut. Kristus kuoli meidän syntiemme tähden kirjoitusten mukaan. Hänet haudattiin ja hänet herätettiin 3. päivänä kirjoitusten mukaan. Ja hän näyttäytyi Keefakselle ja sitten näille 12. Siis Paavalin evankeliumin ydin oli tässä. Ja ylösnousemuksella on siinä aivan keskeinen rooli, niin kuin hän sitten vähän myöhemmin sanoo. Mutta jos Kristusta ei ole herätetty, silloin meidän julistuksemme on turhaa. Turhaa on myös teidän uskonne. Ja vielä vähän myöhemmin, mutta jos Kristusta ei ole herätetty, teidän uskonne on turha ja te olette vielä synneissänne. Roomalaiskirjeen 4. luvun 25. jakeessa Paavali kirjoitti, että Kristus on kuollut meidän rikkomustemme tähden ja hänet herätettiin meidän vanhurskauttamisemme tähden. Siis sen vuoksi, että me saataisiin uusi asema Jumalan edessä. Ja Pietari siinä helluntaipäivän saarnassaan julisti, ja Paavali esimerkiksi roomalaiskirjan 1. luvussa kirjoittaa, että ylösnousemus todisti ja osoittaa sen, että Jeesus on se luvattu Messias. Ja hänen kauttaan on uusi liitto tullut tähän maailmaan. Hän on sen uuden liiton tuoja. Ja me uudesti syntyneenä Jumalan lapsina, me ollaan uuden liiton ihmisiä. Ja jos miettii esimerkiksi Efesolaiskirjan 1. lukua, niin Paavali antaa siellä selvästi ymmärtää, että sen vuoksi se sama ylösnousemusvoima, se sama voima, joka herätti Kristuksen, se vaikuttaa meissä. Ja sen vuoksi, että Jeesus on ylösnoussut, henki, Jumala itse, Pyhä Henki asuu meissä ja on synnyttänyt meidät uudesti. Antanut uuden sydämen, tehnyt meistä uusia ihmisiä, uusia luomuksia, Jumalan lapsia. Ja ajatelkaa millaisen Jumalan. Jumalan, joka on kaikkivaltias, taivaan ja maan luoja. Laupias, anteeksiantava, pitkämielinen. Mutta samalla myös Jumala on kiivas. Jumala ei tarvitse meidän kiivailla, koska Jumala on kiivas, joka ei jätä rankasematta. Ja joka esiintyy pyhyydessään niin kuluttavana, pelottavana tulena, että ihmiset sanovat, että ei me haluta olla tuon kanssa missään tekemisissä. Ja tällainen kaiken käsityskyvyn ylittävä Jumala, kun on, niin tällaiselle Jumalalle Jeesuksen kuoleman ja ylösnousemuksen tähden henki meidän sisällä huutaakin, että isi, isukki, isä. Sille pelottavalle tulelle ihan turvallisesti, pelkäämättä mitään. Se on se, mitä Jeesuksen ylösnousemus meissä vaikuttaa ja saa aikaa ja mikä tekee mahdolliseksi. Ja se ylösnousemusvoima on niin valtava, että Paavali heti siihen kirjeen alkuun kaikesta siitä sotkusta huolimatta sanoo tälle Jumalan seurakunnalle, että minä kiitän aina Jumalaani teidän tähtenne siitä Jumalan armosta, joka on annettu teille Kristuksessa Jeesuksessa. Ja muutama jae myöhemmin toteaa, että hän on myös vahvistava teitä loppuun asti niin, että olette nuhteettomia Herramme Jeesuksen Kristuksen päivänä. Jumala on uskollinen. Hän, joka on kutsunut teidät poikansa Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme yhteyteen. Miten valtava suuri ja hyvä Jumala meillä on. Ja seurakunta on siis tällaisen Jumalan seurakunta. Yhteisö, joka Jumala on Jeesuksen kautta lunastanut synnin vallasta itselleen ja joka kokoontuu Jeesuksen ympärille.
No joku voisi kysyä ehkä, että okei, no kun toi perustus on niin varma ja se lopputulemakin on noin varma, kun Paavali tuossa sanoo, niin mitä väliä sille sitten nyt on, jos nyt on enemmän tai vähemmän sotkua tässä vaiheessa? No ainakin Paavalin mielestä sillä oli. Ja ilmeisesti myös on, vaikkei Paavali nyt enää täällä meidän keskellä eläkään. Ainakin hän sitten käytännössä ihan tuon kirjeen keskellä kirjoittaa ja muistuttaa, että ettekö tiedä, että ne, jotka juoksevat kilparadalla, tosin kaikki juoksevat, mutta vain yksi saa voittopalkinnon. Juoskaa tekin niin, että saavutatte sen. Jokainen kilpailija noudattaa kaikessa itsehillintää, nuo saadakseen katoavan seppeleen, mutta me katoamattoman. En siis juokse umpimähkään, enkä nyrkkele kuin ilmaan huitoen, vaan suuntaan lyönnit omaan ruumiiseeni ja alistan sen tottelemaan, etten minä, joka muille saarnaan, itse joutuisi hylätyksi. Veljet, en tahdo teidän olevan tietämättömiä siitä, että isämme olivat kaikki pilven alla ja kulkivat kaikki meren poikki. Heidät kaikki kastettiin Moosekseen pilvessä ja meressä. Kaikki he söivät samaa hengellistä ruokaa ja joivat samaa hengellistä juomaa. He joivat hengellisestä kalliosta, joka seurasi heitä. Se kallio oli Kristus. Useimpiin heistä Jumala ei kuitenkaan mieltynyt. Saivathan se surmansa autiomaassa. Tämä tapahtui varoittavaksi esimerkiksi meille, ettemme himoitsisi pahaa, niin kuin he himoitsivat. Älkää myöskään ruvatko epäjumalan palvelijoiksi, niin kuin jotkut heistä. Älkäämme harjoittako haureutta, niin kuin jotkut heistä harjoittivat. Älkäämme myöskään kiusatko Herraa, niin kuin jotkut heistä kiusasivat. Älkää myöskään nurisko, niin kuin jotkut heistä nurisivat. Tämä, mikä tapahtui heille, on esikuvallista, ja se on kirjoitettu varoitukseksi meille, joille on tullut maailmanaikojen loppukausi. Joka siis luulee seisovansa, katsokoon ettei kaadu. Paavali siis viittaa sinne vanhan testamentin esimerkkiin. Jumala oli silloinkin pelastanut ja lunastanut itselleen kansan, erottanut sen elämään hänen yhteydessään, hänen siunauksensa kohteena, elämään pyhää elämää, muista kansoista poikkeavaa elämää, Jumalan tahdon mukaista elämäntapaa. Ja miksi? Miksi Jumala oli sen tehnyt? Halunnut niin. Siksi, että kaikki muutkin kansat tulisi näkemään, millainen Jumala on ja millaista on elää Jumalan yhteydessä, hänen siunauksensa kohteena. Jotta ne kaikki muutkin kansat vois tulla osallisiksi siitä Jumalan siunauksesta ja yhteydestä Jumalaan. Mutta koska se Jumalan kansa eli toisin, muut kansat ei nähneet sitä. Eivätkä he tulleet siunatuiksi. Ja niin kuin nähtiin, moni kansasta itsekin päätyi tuhoon. Ja sen tähden se, että miten Jumalan kansa, Jumalan seurakunta elää, se ei ole ollenkaan yhdentekevä asia. Päinvastoin. Kuten vanhan testamentin esimerkki muistuttaa ja varoittaa, niin se on elämän ja kuoleman kysymys. Niin sille kansan jäsenille kuin myös muille, jotka ulkopuolella. Onko heillä mahdollisuutta edes nähdä Jumalaa? Onko heillä mahdollista nähdä Kristus seurakunnassa, Kristuksen ruumiinsa? Korinttilaiset ei vissi ollut tätä sisäistäneet, että sillä on väliä, miten eletään. Paavali oikookin ihan hetkeä myöhemmin tuota tekstiä, sitä korinttilaisten viljelemää. Kaikki on luvallista ajatusta, tai pitäisikö sanoa heidän sloganiaankin siltä vaikuttavaa. Ja suuntaa sen kautta ajatuksen keskeisen tärkeäseen periaatteeseen, kun hän kirjoittaa, että kaikki on luvallista, mutta ei kaikki ole hyödyksi. Kaikki on luvallista, mutta ei kaikki rakenna. Ja sitten tulee se keskeinen periaate.
älköön kukaan etsikö omaa etuaan, vaan toisen. Älkää etsikö omaa etuanne, vaan toisen. Tämä ajatushan toistuu muuallakin. Ei ole ainutkertainen laisinkaan, millä se näkyy ja kuuluu Raamatussa ja Raamatun sivuilla. Esimerkiksi Filippiläiskirjan 2. luvussa Paavali sanoi, että älkää katsoko vain omaa parastanne, vaan myös toisten. Ja heti perään sanoo, että olkoon teillä se mieli, joka myös Kristuksella Jeesuksella oli. Siis hänellä, joka luopui omastaan, otti orjan muodon, alensi itsensä ja oli kuuliainen aina kuolemaansa saakka. Ja Jeesushan puhui tästä tämän asenteen keskeisyydestä ja tärkeydestä omassa valtakunnassaan opetuslapsilleenkin useampaankin kertaan. Jotenka on varmaan ihan selkeää, että jos tämän periaatteen unohtaa, niin harmeja, murheita, monennäköisiä syntyy. Ja mun nähdäkseni tämän kautta päästään käsiksi myös niihin Korintissa ilmenneisiin muihinkin ongelmiin. Esimerkiksi sitä kanssauskovien käräjille viemisestä tai sitä kritisoidessaan Paavali sanoo ihan suoraan, että miksi ette ennemmin kärsi vääryyttä, miksi ette ennemmin anna riistää itseltänne. Sen sijaan te itse teette vääryyttä ja riistätte vieläpä veliltä. Ja oli tuolla jo mainitsin sitä se ehtoollisen vietto, Herran muistoaterian viettäminen oli siellä seurakunnassa kanssa ongelmana. Ja se on muuten yksi niistä pidemmistä pätkistä, mitä luetaan niin kuin joka seurakunnassa vähintään kuukausittain. Ja yleensä aina ilmaista asiayhteyttä, eli sitä, että Paavali yrittää korjata jotakin, mikä on pahasti pielessä siellä seurakunnan muistoaterian vietossa. Mutta ainakin joillakin siellä siis näytti hyvin konkreettisesti olevan oma napa keskiössä, kun he söi vaan siellä omia ruokiaan. Ja Paavali sanoikin, että teidän kokoontumisenne ei ole Herran aterian nauttimista, sillä syötäessä kukin nauttii omia ruokiaan niin, että toinen on nälissään ja toinen juovuksissa. Paavalille tämä oli äärimmäisen vakava asia, koska lähimmäisen unohtaminen tarkoittaa myös Jumalan unohtamista. Jumala ei enää saa olla keskiössä, jos mä sysään syrjään lähimmäisen. Jumalan sivujoutumisesta näyttää olleen kyse myös siinä, että niitä eri puolueita syntyi. Paavali kirjoittaa siellä näin 3. luvussa, että mikä sitten on Apollos ja mikä Paavali? He ovat palvelijoita, joiden kautta te tulitte uskoon. Palvelijoita sen kyvyn mukaan, jonka Herra on kummallekin antanut. Minä istutin, Apollos kasteli, mutta Jumala antoi kasvun. Niin ei siis istuttajalle mitään, eikä kastelijakaan, vaan Jumala, joka antaa kasvun. Ja jos ajatellaan, että seksuaalisuuteen, avioliittoon, naimattomuuteen ynnä muuhun liittyviä kohtia, jotka, jos olette lukenut ennen tätä, niin olette lukenut ja huomannut ne, niin kyllä sielläkin mun mielestä korostettuna on se, että Paavali yrittää miettiä sitä, että miten huomio voisi häiriintymättä olla Jumalassa niin paljon kuin mahdollista. Ja miten ihmissuhteet vois heijastaa sitä Jumalan olemusta ja kunniaa. Ja miten ne vois kunnioittaa Jumalan olemusta ja kirkastaa sitä. Ja miten mä luen ainakin, niin mun mielestä selkeästi Paavali moittii näistä sivuraiteille ajautumisesta, myös silloin kun hän kirjoittaa näistä niin sanotuista armolahjoista. Ja tässä yhteydessä löytyy niitä mun alussa mainitsemia tuttuja pätkiä, joita käytetään hyvin usein ja useimmiten ilman asiayhteyttä. Esimerkiksi jos mietitte sitä rakkauden ylistystä tai kuvausta 1. korintolaiskirjan 13. luvussa, niin kuinka monta kertaa olette siinä yhteydessä, niistä kun olette sen kuullut luettavan, niin kuuluu opetettavan terveistä armolahjojen käytöstä?
mulla ainakin hyvin häviävä murto-osa, jos ollenkaan. Ennen muinoin ainakin sitä luettiin joka häissä, mutta en mä muista yksissäkään häissä olleeni, missä oltaisiin opetettu tervettä armolahjojen käyttöön. Taikka toisaalta, jos ajatellaan niitä 12 ja 14 lukua ja niissä olevaa opetusta armolahjoista, niin kyllä hyvin harvoin, jos koskaan, ei nyt äkkiä tule mieleen, missä niitä on opetettu sillä lailla. Nimenomaan kerroin, että nyt yritetään korjata sitä, miten tästä armolahjojen käytöstä aiheutuu niin paljon sekasotkua ja epäjärjestystä. Yleensä on kuullut niistä opettavan just enemmän päinvastaisesta näkökulmasta käsin, kun tuntuu, että niitä ei ole riittävästi, niitä armolahjoja käytössä ja toiminnassa. Ja näin on tehnyt itsekin, opettanut näin. Ja kyllä mä tätä valmistellessa, tätä läpikäydessä, kelatessa viime viikkona olen miettinyt, että kyllä mä silloin todennäköisesti on vähän puheissani ja opetuksessa on ollut vaarassa ajautua sivuraiteille. Sillä, että Paavali asettaa sen rakkauden kuvauksen ja rakkauden ylistyksen sillä 13. luvussa tämän korjaavan ja nuhtelevan ja ojentavan opetuksensa keskiöön, niin hän vaikuttaisi alleviivaavan hyvin vahvasti jo niitä juttuja, mitä tässä on aikaisemmin ollut jo esillä. Siis että Jumala, hän joka on rakkaus, hän on se kaiken keskipiste ja sen tulisi olla totta myös kaikessa meidän toiminnassa. Hänen tulisi olla meidän elämän, huomion, rakkauden, kaiken keskipisteenä. Ja toisaalta ei sitä lähimmäisen rakastamista voi mitenkään erottaa Jumalan rakastamisesta tai Jumalan rakastamista lähimmäisen rakastamisesta. Joten jos Jumalan tulee olla meidän huomion kohteena ja keskipisteenä, samalla lähimmäisten tulee olla meidän huomion ja huolenpitomme kohteena. Ei meidän oman arvon tunto tai meidän asema tai meidän lahjat tai meidän hengellisyys tai mikään muukaan, mikä on meidän omaa tai meihin liittyvää. Iisak puhui jo joku viikko siitä sitten, että ruumis, nimenomaan Kristuksen ruumis, on yksi keskeinen kuva Uudessa testamentissa. Tai yksi keskeistä seurakunnan kuvista Uudessa testamentissa. Ja Kristus on sen ruumiin pää. Ja tuossa 12. luvussahan Paavali aika pitkään ja painokkaasti kuvaa sitä, kuinka kaikki sen ruumiin jäsenet on tarpeellisia. Ja kuinka kullakin jäsenellä on tehtävä siinä omalla paikallaan ja omilla lahjoillaan palvella sitä kokonaisuutta, palvella toisia ja sitä kautta myös sitä päätä. Ja ennen kaikkea sitä kautta myös sitä päätä. Ja mulle Korintin seurakunta vaikuttaa silloin varoittava esimerkki siitä, kuinka niin sanottuja armolahjojen toiminnan ja käytön runsaudesta huolimatta lähimmäiset ja sitä myötä myös itse Jumala näytti joutuneen sivuosaan. Liekö heillä ollut myös hukassa se Matin alussa mainitsema Jumalan odottaminen hiljaisuudessa? Jos tiivistää jotenkin tätä kohtaa, niin tuli mieleen sellainen, että voisiko sanoa, että niin kuin tätä sanontaa mukaillen Korintin seurakunnan esimerkki varoittaa, että niin sanotut yliluonnolliset armolahjat on hyvä renki, mutta huono isäntä. Jos ne saa päähuomion, niin silloin voidaan äkkiä olla uhuilla, heikoilla jäillä. Sama varoitus on mun mielestä nähtävillä niissä Jeesuksen sanoissa Matteuksen evankelin 7. luvussa, jotka ainakin mulle on kerta toisen jälkeen jotenkin karmasevaa luettavaa. Jeesus sanoi, että ei jokainen, joka sanoo minulle Herra, Herra, pääse taivasten valtakuntaan, vaan se, joka tekee minun taivaallisen isäni tahdon. Monet sanovat minulle sinä päivänä, Herra, Herra, emmekö me sinun nimessäsi profetoineet, sinun nimessäsi ajaneet ulos riivaajia ja sinun nimessäsi tehneet paljon voimatekoja. Silloin minä vastaan heille,
minä en ole koskaan tuntenut teitä. Menkää pois minun luotani, te laittomuuden tekijät. Eli yliluonnollisetkaan lahjat ei ole mikään oikotie onneen, eikä ne edes kerro välttämättä yhtään mitään todellisesta suhteesta Jumalaan. Mutta jos ajatellaan sitä korintolaiskirjeen 13. lukua, Paavali luettelee siellä muitakin asioita. Siellä on uhrautuvaa itsensä polttamista, antamista poltettavaksi tai vaikka mitä tehdään. Mikään niistäkään ei välttämättä kerro yhtään mitään sen enempää. Jos vielä mietitään yliluonnollisia lahjoja, niin jos jotkut on lukenut sen toisen korintolaiskirjan myös, niin ehkä huomasittekin, että siellä ne loistaa lähinnä poissaolollaan. Ihan sen loppupuolella Paavali kerran viittaa ilmestyksiinsä ihan ohimennen. Ja mä jotenkin niin kuin mietin sitä ja ajattelen, että mulle ainakin se muistuttaa siitä, että Paavali jättää se johonkin pieneen sivuviittaukseen. Muistuttaa siitä, että olipa niitä kuinka paljon tahansa, niin kuin Paavalilla mitä ilmeisimmin näytti olleen. Niin ne ei ole tärkeintä, eikä ne saisi olla keskiössä. Vaikka niitä Paavalin ohjeistuksen mukaan oikeasti innolla tavoittelisimmekin, ja vaikka niistä kaikki omistaisimmekin ja omaisimmekin. Mutta niiden saavutustensa ja kaiken muun sijaan Paavali nostaa keskiöön, niin kuin hän sanoo, kerskauksensa aiheeksi. Mitä hän nostaakaan? Heikkoitensa ja vajavaisuutensa. Miksi hän tekee niin? Siksi, että juuri niissä hän löytää ja kohtaa Jeesuksen ja hänen armonsa. Siis sen, mikä oikeasti on se ydin ja mikä on se keskiö. Se, mihin kaikki pohjautuu. Mutta tällainen, en tiedä, onko tämä nyt sitä ristinteologiaa, mistä puhutaan, mutta että tällainen ristinteologia ei tietysti välttämättä inhimillistä ajatellen ole kovinkaan myyvää ja houkuttelevaa, jos se vie nöyryyteen, heikkouteen, vajavaisuuteen. Päinvastoin se on luotaan työntävää. Ja ehkä siksi korintilaisetkin mieluummin oli hairahtunut sitten voimallisten lahjojen tavoittelun tielle. Ja Paavalihan sillä ensimmäisen korintolaiskirjeen ensimmäisessä luvussa jo muistuttaa sitä, että juutalaiset vaatii ihmettekoja. Ja kreikkalaiset etsii viisautta, mutta me saarnaamme ristiinnaulittua Kristusta. Hän on juutalaisille pahennus ja pakanoille hullutus, mutta kutsutuille, niin juutalaisille kuin kreikkalaisillekin, Kristus on Jumalan voima ja Jumalan viisaus. Se heikkouden ja vajavaisuuden lisäksi toisessa korintolaisessa kirjeessä selkeästi nousee keskiöön sillä 8. ja 9. luvussa omastaan jakaminen. Tästähän Iisak puhuu paljon, tai jonkun verran ainakin, painokkaasti ja syvällisesti, taisi olla silloin pari viikkoa sitten, ja se kannattaa myös palata sinne. Mä tässä nyt vaan sivuutan lyhyesti toteamalla, että Paavali näyttää sanovan, tai Paavalin mukaan näyttää sitä omassaan jakamisessa tulevan näkyviin aito rakkaus ja uskovien ilo. Ja sen kautta myös Jumala tulee todelliseksi tähän maailmaan ja saa ylistyksen. No jos ajatellaan vielä ihan loppua kohden mennessä, toisen korintolaiskirjan loppua kohden mennessä sitä toiveikkuutta ja varmuutta, jonka Paavali siellä ensimmäisen korintolaiskirjan 1. luvussa ilmaisee, kun sanoo, että hän on myös vahvistava teitä loppuun asti, niin että olette nuhteettomia Herramme Jeesuksen Kristuksen päivänä. Niin tuolla toisen korintolaiskirjan 12. luvussa teksti vaikuttaa, sanoisiko vähintäänkin turhautuneelta. Tämä niin kuin yhden pastoritutun kanssa juttelin tällä viikolla, niin hän sanoi, että se oli lukenut just toisen korintolaiskirjan, mutta hän oikein ihmetteli, että hän on ikinä enää huomannut, että sehän niin kuin, Paavalihan tekee kaikkea niin kuin epäreilua viestintäkeinoa siinä, että
häpäisee ja yrittää häpeällä pelata ja kaikella lailla epäsuoralla viestinnällä, että semmoinen, mikä sanotaan nykyään on toksista viestintää. Mutta ainakin se paistaa läpi, että Paavali on tosi kiukkunen. Ja tässä hän sanoo, että tämä UT 2020 sanoo näin, että pelkään näitä, että sinne saavuttaa, niin huomaan teidän olevan toisenlaisia kuin toivoisin. Pelkään, että keskuudessana riitaa, kateutta, vihaa, juonia, panetteluja, juoruja, pöyhkeilyjä ja epäjärjestystä. Pelkään, että joudun suremaan monien sellaisten vuoksi, jotka ovat tehneet syntiä, eivätkä ole katuneet sitä saastaisuutta, haureutta ja irstautta, jota ovat harjoittaneet. Yhtenä näistä kohdista, mitä Paavali sanoi, että pelkäs olisi, että jotkut korintalaiset olleet tulleet teoistaan ja toimistaan lainkaan murheellisiksi. Vähän aikaisemmin Paavali oli siinä kirjoittanut, että Jumalan mielen mukainen murhe, näet saa aikaan parannuksen, joka koituu pelastukseksi, jota ei tarvitse katua. Olisiko se ennenkin sanonut täällä, että jotenkin tälleen niin kuin aina ikänsä vuosikymmeniä olleena seurakunnan yhteydessä, niin jotenkin sydän on silleen paatunut, että jotenkin sitä Jeesuksen sovitustyöstä, hänen tarjoamastaan anteeksiantamuksen lahjastaan tulee jotenkin niin itsestäänselvyys. Ja pitää niitä itsestäänselvyyksistä tietyissä tapauksissa ja tilanteissa vähintäänkin, niin mä vaan omin ne itselleni ilman, että mä oikeasti edes paljon murehdin, mitä mä oon tehnyt tai kadun. Mä ajattelin, että mulle se kuuluu. Kiitos Jeesus siitä, että on anteeksi saanut. Ja nyt kun mä tarkastelen tällaista asennoitumista, niin näiden kahden kirjeen valossa, niin kyllä se mulle osoittaa ainakin sen, että mä voin hyvinkin olla jos olla korinttilaisten viitottamalla tiellä. Tai hyvin lähellä ainakin sitä. Ja sen takia ainakin mun on syytä ottaa vakavasti se toisen korinttilaiskirjeen viimeisen luvun kehotus. Tutkikaa itseänne, oletteko uskossa. Koetelkaa itseänne. Siis mikä mulla on oikeasti keskiössä? Mikä sinulla on oikeasti keskiössä? Mikä meillä seurakuntana on? Minkä ympärille me oikeasti seurakuntana pyörimme? Minkä ympärille me oikeasti kokoonnutaan? Tunnistetaanko me edes sitä? Tunnistanko minä edes sitä? Ja se, että tiedän ihmissydämen petollisuuden ja omankin sydämen petollisuuden ja semmoisen kiertelyyn ja kaarteluun taipuvaisuuden, niin kyllä mun ainakin on parasta kääntyä Jumalan puoleen. Esimerkiksi tämän psalmi 139 sanoen. Tutki minut, Jumala. Katso sydämeeni. Koettele minua. Katso ajatuksiini. Katso, olenko vieraalla, väärällä tiellä ja ohjaa minut ikiaikojen tiellä. Ja voin tehdä tämän luottaen siihen, mitä toi sananlaskut 15:15 sanoo. Herra näkee tuonelan syvyyksiin asti, saati sitten ihmisten sydämiin. Mua mun sydän hämää, mutta ei Jumalaa. Ja sen takia mä voin luottaa sen, että hän näkee ja hän pystyy paljastamaan ja osoittamaan sen totuuden. Ja hän voi ja hän haluaa tehdä sen. Hän haluaa tehdä myös sinun sydämesi kohdalla. Ja meille seurakuntana. Miksi hän haluaa tehdä sen? Hän haluaa tehdä sen, koska hän on maksanut kalliin hinnan meistä jokaisesta. Hän on kutsunut meidät. Hän on tehnyt meissä Kristuksessa Jeesuksessa pyhiä. Itselleen erotettuja, jotta me voitaisiin olla seurakunta. Se yhteisö, jonka Jumala on lunastanut itselleen synnin vallasta ja joka kokoontuu Jeesuksen ympärillä, jotta myös muut ihmiset vois tulla tuntemaan Jumalan Kristuksen Jeesuksen kautta. Ja sen vuoksi, jos Jumala näyttää jotain muutosta tai muutoksen tai parannuksen teon tarvetta, vaativaa asiaa meidän elämässä, niin miettien noita varoittavia esimerkkejä, mitä tässäkin on nähty ja kuultu, niin emmehän me paaduta
ja koveta sydäntämme tänään.